Helsinki on jälleen kerran taas Euroopan pääkaupunki, tällä kertaa EU:n ulkoministerien Chemnitz-kokouksen ansiosta. Ehkä nyt on viimeistään korkea aika lopettaa ilkkuminen näille kotoisille suomalaisille poliitikoille, sillä tuskin täällä nyt sentään kansakunnan kohtalon hetkellä pantaisiin parlamenttia 5 viikon ylimääräiselle kesälomalle, niin kuin Britanniassa. Jos itse sattuisin olemaan Britannian ulkoministeri Dominic Raab, olisi varmaan tehnyt ihan samoin ja juossut uteliaita toimittajia karkuun tuossa takana Finlandia-talolla, kuten Raab teki. Kotoiset kansanvallan sankarimme sentään palaavat ensi viikolla arkisen työn aherrukseen eduskuntataloon. Sitten rikosten maailmasta. Oletteko panneet merkille, että suomalainen rikosmaisema on nykyään vähän niin kuin Agatha Christien dekkari? Ensin talosta löytyy ruumis, sitten puoli sukua huutaa kurkku suorana, että murhaaja on aivan varmasti joko vankikarkuri tai maankiertäjä tai joku muu kulkuri. Kunnes selviää, paikalle tulee Hercule Poirot tai neiti Marple ja selviää, että sehän olikin se kaltoin kohdeltu vävypoika tai minia tai joku muu sukuun kuuluva lankomies. Kuka milloinkin. Käy vähän niin kuin Porvoossa, että omat koirat purevat, tai tässä tapauksessa ampuvat. Näyttää siltä, että joille kuille ei millään tuntuisi kelpaavan se, että Porvoossa rikoksia voivat tehdä entiset porvoolaiset. Harmin paikka. Viikon takaisku tulee sekin Euroopasta. Euroopan unioni aikoo näet kieltää edellisen liikenneministeri Anne Bernerin hellimät kevyt autot, siis nämä nuorisolle suunnatut ihan tavalliset autot, jotka teknisen kastraation jälkeen tekevät hurjastelun mahdottomaksi, joilla pääsee siis vain määrättyä maksiminopeutta. Ja tämä on tietysti pysäyttänyt mopoautojen myynnin ja nyt nykyinen liikenneministeri Sanna Marin on heittänyt jo ilmaan epäilyksen, että koko kevytautolaki saattaa kaatua. Mutta onko Sanna Marinilla tässä sittenkin ketun häntä kainalossa? Sillä, kuten jokainen Tampereella käynyt tietää, on Tampere Suomen mopoautojen kruunaamaton pääkaupunki, missä 2 tai 3 teiniä kohtaa huoltoaseman kahvilan parkkiksella. Siellä varmuudella kokoontuu myös muutama mopoauto, näin Tampereella. Ja jokainen on tietysti jo aavistanut selityksen sillä, miksi Ilves ei enää pärjää jääkiekossa. Sitä voi mennä laskemaan Hakametsän harjoitushallin kupeeseen ne 26 mopoautoa, kun Tampereen Ilveksen B-juniorit treenaavat. Kas siinä selitys. Suojeleeko Marin siis Suomen ainoaa elinvoimaista mopoautoyhteiskuntaa? Kas siinä pulma. Mutta nyt oikein hyvää viimeistä nautinnollista kesäistä viikonloppua.